What up kaikille, Sonova täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan tässä videossa me puhutaan mun kiveksistä, tai mä oon aika satavarma siitä, että me puhutaan tässä videossa aika paljonkin mun kiveksistä, nimittäin tää on World Your Rather-video, ja jostain helvetin syystä melkein kaikki kysymykset, mitä mä saan, niin liittyy jollain tavalla mun kiveksiin. Musta on tosi kiva, että puhutte mun kiveksistä, ja samalle silleen pikkusen häiritsevää, mutta ei se mitään. Tosiaan mä tykkään tehdä tosi paljon näitä World Your Rather-videoita, ja teillä on mahdollisuus osallistua näihin mun Instagramin kautta, joten ottakaa ihmeessä mun somet haltuun, ottakaa myös mun Snap ja Twitter haltuun, mä vastaan teillä Snapissa tosi paljon, ja mä päivitän tosi niinku laadukkaita juttuja sinne. Mut jos tää video on sun mielestä hyvä, heitä ihmeessä peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, niin teidän kivekset säästyy. Jos te painatte tykkäyksen, mä leikkaan teidän kiveksiä. Ja jos sä oot naispuolinen, niin sulle ei kasva kivekset, jos sä tykkää tästä videosta. Ja mun puolesta me voidaan aloittaa. Ja ensimmäinen kysymys tulee Oona Maria nimiseltä henkilöltä. Ja Oona on kysynyt, että kävisitkö uudelleen ala-asteen vai yläasteen. Mä kävisin varmaan ala-asteen uudestaan. Ala-asteella oli tosi niinku chillii. Ja vaikka ne opettajat ala-asteella oli mitä oli, niin ne kaikki koulupäivät ainakin meillä oli tosi lyhyitä. Ja oli niitä chillii opettajia paljon enemmän kuin niitä kusipäitä. Toisin kuin yläasteella niitä kusipääopettajia oli melkein, no en mä tiedä, puolet koulusta, ehkä vähän yli. Joten mä kävisin mieluummin ala-asteen uudestaan. Kiitos kysymyksestä. Seuraava kysymys tulee Juusola Jereltä. Ja Juuso kysyi, että uutena vuotena kännit kavereiden kanssa vai täysin selvänä perheen kanssa? Meidän perhe ei ole ikinä silleen viettänyt uutta vuotta. Ollaan me niinku vietetty iltaa silleen, että me ollaan räjätetty just jotain raketteja ja niinku kaikkea tällaista. Mutta mä oon aina ollut uudet vuodet mun kavereiden kanssa ja silloin me ollaan just yleensä juotu jonkun verran. Kyllä mä vastaan tähän sen, että mä oon kavereiden kanssa, mutta kyllä se on kiva viettää perheekin kautta vuotta. Ja ei kaikkeen tarvita aina alkoholia, ei aina pidä olla kännissä, mä tiedän. Mutta uusi vuosi on vaan ollut mulle semmonen, että mä vietän kavereiden kanssa aikaa. Ja Tero Kurunsaari on kysynyt, että joisit joka päivä vuoden ajan 2 litraa lämmintä tomaattimehua vai joutuisit asumaan vuoden ajan jossain kaukana sieltä, etkä sais pitää yhteyttä kehenkään, et tyttöystävään, perheeseen tai kavereihin, etkä myös muihin ihmisiin. Kyllä mä varmaan uhrautuisin ja mä joisin 2 litraa lämmin tomaattimehua joka päivä vuoden ajan. Musta tuntuu, että siihen tottuis ja jos siihen ei totu, niin mä koittaisin jotenkin pilaa mun makunystyrät silleen, että mä en maistais mitään, joten mä pääsisin tosi niinku helpolla. Ja seuraava kysymys tulee Matias Kontoniemeltä ja Matias on kysynyt, että kumpaa tekisit enemmän, panisit ittees perseeseen vai imisit munaas? PS, hae mulle kaljaa. Tässä huomaa tää mun fanbase, että minkälainen tää mun fanbase on ja tän niinku mun IG-kommenttiosion. Sieltä löytyy melkein 70 tämän tapasta kommenttia ja mun oli pakko nyt ottaa ihan meemin yksi tämmönen kommentti tähän videoon, mutta mä oon pahoillani, mä en hae sulle kaljaa, ja mä kyllä loukii silleen imisin mun omaa munaa mieluummin. Ei helvetti. Ja seuraava kysymys tulee Peruspartanen nimiseltä henkilöltä, ja hän sitten kysyy, että käyt huorissa vai menisit alasti TV:seen. Mä en halua sikin käydä huorissa mun elämän aikana, se ei oo niinku semmonen juttu, mikä mua niinku kiinnostais. Ne taudit ja kaikki tämmöset, niin ne ei oo silleen mun juttu. Mä en silleen tykkää HIV:stä kovin paljon, te varmaan ymmärrätte mitä mä tarkoitan, joten mä menisin mieluummin alasti TV:seen, ja mä voin löydä vetoa, että se olisi Suomen niinku katsotuin TV-kanava, jos meitsi olisi vaan siellä alasti ja puhuisi jotain paskaa. Jos YouTube kaatuu, niin se on mun toinen uravalinta. Mä oon alasti telkkarissa. Ja S-Taipale kysyi, että käytät heroinia vuoden vai oot vuoden alasti? Ja jengi nyt haluu, että mä oon alasti jatkuvasti. Mä voin olla alasti, jos te haluutte. Se ei oo mulle mikään ongelma. Mut YouTubelle se on tosiaan aika iso ongelma, joten en mielellään alasti näillä videoilla. Tai no, mistä tiedätte, että onks mulla housui? Mut mä oisin kyllä mieluummin vuoden nakuna. Toi heroinika ei kuulosta silleen tosi hyvältä vaihtoehdolta. Et joo, kyllä mä pärjäisin vuoden alasti. Ihan niinku helposti. Kiitos kysymyksestä. Ja Emma Karoliina kysyy, että et sais koskaan nähdä sun perhettä, vai saisit nähdä sun perheen, mutta joudut tappamaan joka viikko yhden sun seuraajista. Okei, tää on tosi niinku, tää on tosi fucked up. Kyllä mä haluaisin mun perheen nähdä, mutta en mä halua ketään niinku tappaa. Jos joku siellä mun katsojista on kylmäverinen psykopaatti, niin sut mä pystyisin tappaa ilman huonoa omatuntoa. Ilmoittaudu ihmeessä, sovitaan tämmönen meet and greet. Niin mä voin tappaa sut, että mä saan nähdä mun perheen. Tällä joulun alla on tosi kiva tehdä tämmösiä videoita, tulee oikein joulufiilikselle. Tosi positiivinen fiilis päällä jatkuvasti. Aada oli vielä kysyä, että ottaisitko mieluummin puukosta jalkaan vai puukosta mahaan? Mä ottaisin mieluummin puukosta jalkaan, koska musta tuntuu, että se tekisi paljon enemmän vahinkoa, niinku, jos mä lyötäis puukolla mahaan. Mun kaikki elimet ja kaikki menis ihan vituilleen ja niinku, mieluummin puukosta jalkaan. Rondeli Jesse kysyi, että YouTube työnä vai korkeapalkkainen normityö? Ja mä valitsen mieluummin YouTube työnä. YouTube on semmonen asia, mitä mä rakastan yli kaiken ja mä rakastan julkaista tänne videoita. Vaikka mä välillä uppaan näitä enemmän välillä vähemmän, niin YouTube on mun unelma ammatti. Mä muistan, kun mä juttelin vitosluokalla mun kaverin kanssa välitunnilla, että olisi siistiä esimerkiksi just pelata työkseen tai tehdä YouTube-videot työkseen. Me katsottiin Alian videoita välitunnilla aina ja ihailtiin tavallaan sitä, mitä se teki ja ajateltiin, että toi olisi tosi siistiä. Ja nyt on ihan uskomaton niinku edes kuvitella, että mä teen YouTubeen duuniksi. Tää on mun unelmien täyttymys. Ja mä ainakin haluan luopua tästä. Joten joo, kyllä mä mieluummin valitsen YouTuben työnä. Ja Oskari 005 kysyy, että sut tapettais erittäin hitaasti ja kivuliaasti vai penis revittäis irti, mutta selviäisit. Mun penis on mulle kumminkin sen verran tärkeä juttu, että mä mieluummin kuolisin tosi hitaasti ja
kivuliaasti. Kuulostaa varmaan ihan sairaalta, mutta mä niinku tykkään mun peniksestä. Mä tykkään siitä, että se on täällä mun housuissa. Se on tosi hyödyllinen juttu mulle. Esimerkiksi mä voin kusta ja tehdä kaikkea muut kivaa. Joten kyllä varmaan se, että mut tapetaan erittäin hitaasti ja kivuliaasti. Ja sydämellinen uni kysyy, että viettää sit joulun ilman lahjoja vai joulun ilman perhettä? 12-vuotias minä vastaisi tähän, että ihan sama, onks mulla perhet vai en, kunhan mä saan lahjoja. Ne lahjat ei ole mulle niin tärkeä juttu ainakaan enää. Mä en edes itse asiassa ole toivonut mitään niinku lahjaa. Nyt mä oon toivonut semmosia lahjoja, mitä mä niinku ennen vihasin saada, eli just jotain boksereita ja sukkia. Kyllä mä viettäisin mieluummin joulun perheen kanssa, ja ne lahjat on niin tärkeitä. Muistakaa, se on antamisen ilo. Jos et sä saa sitä Xbox Onea tai sitä Minecraftia nyt joululahjaksi, niin ei se maailma kaadu siihen. Sä saat sen vielä joku päivä. Okei, mä lupaan. Kaikki järjestyy, ei mitään hätää. Oon kiitollinen siitä, mitä sulla on, saatana. Ja Jompsu virallinen on kysynyt, että olisit ilman puhelinta vuoden vai vuoden ilman tyttöystävää? Ja mä olisin vuoden ilman puhelinta. Mä voisin kumminkin käyttää varmaan tietokonetta ja infoa tietokoneen kautta, kun mulla on uusi video tubesta ja kaikkea vastaavaa. Joten ei se olisi niin vaikea olla niinku vuosi ilman puhelinta. Mä mieluummin olisin mun tyttöystävän kaa. Ja seuraava kysymys tulee Sanna Bus nimiseltä henkilöltä. Ja Sanna kysyy, että olisit aina tosi pirtee vai olisit aina tosi väsynyt? Ja mä oon käynyt nämä molemmat vaiheet läpi. Joskus mä valvoin ihan sairaita määriä. Mä olin melkein niinku 3 päivää pystyssä, joka oli ihan järkyttävää. Mä en enää ikinä halua valvoa niin kauan, mutta mä en saanut unta niinku ollenkaan. Mä olin jatkuvasti tosi pirtee. Ja sit mä oon käynyt myös se vaiheen läpi, että ihan sama kuinka kauan mä nukun, niin mä herään ihan saatana väsyneenä ja et mun unenlaatu on ollut tosi huono. Mut joo, mieluummin se, että mä olisin aina pirtee, koska nuijanukutus on olemassa. Ehkä mun aivos on ollut vähän kärsis siitä, mut hei, ne videot mihin mä oon reagoinut, niin musta tuntuu, että ei voi mennä pahemmaksi. Matias Nolla ja kysyy, että söisit hatullisen paskaa vai oksennusta? Olisiko se niinku mun omaa paskaa ja mun omaa oksennusta vai niinku jonkun muun? Ja hatullisen. Mut tässähän ei mainittu, että kuin iso hattu sen pitää olla tai kuin pieni se voi olla. Joten mä ottaisin varmaan maailman pienimmästä hatusta, joka on varmaan ihan niinku ton verran. Ja seuraava kysymys tulee Sipe05 nimiseltä henkilöltä. Ja Sipe kysyy, että joutuisit tekemään nyt 50 koetta sun inhokki kouluaineesta vai luopuisit kahvista? Mun pitäisi oikeesti luopua kahvista tai vähentää tosi paljon kofeinia, koska kofeiniahdistus ei mene ihan niinku yksi yhteen. Kyllä mä mieluummin tekisin 50 koetta mun inhokki kouluaineesta. Ei tekisi yhtään pahaa mulle tehdä jotain kokeita jostain kouluaineesta, voin sanoa sen verran. Joten mä koitan ajatella positiivisesti, mä tekisin noin 50 koetta. Ja seuraava kysymys tulee mun rakkaalta kulta mussukalta Jusun meemit. Ja Jusu kysyy, että panisitko mieluummin kuumaa muijaa, jolla on penis, vai äijää, jolla on pillu? Eli panisiks mä kuumaa muijaa, jolla on penis, vai sua? Ei mitään heittiä sua kohtaan. Tää on tosi paha. Mä panisin varmaan niinku äijää, jolla on niinku pillu. Silleen, että sen äijän päässä olisi joku jätesäkki. Silleen, että mä en niinku näkis sitä. Tai sit mä panisin muijaa, jolla on penis, mut sekin varmaan silleen, että mulla on silmät kiinni ja mä ajattelen jotain mukavaa. Jos näistä ois niinku pakko valita, niin varmaan toi eka. Ja kirsikkana kakun päälle Daniel Seppänen on kysynyt, että kuolema vai GG? Ja sille ei ole nyt mitään väliä, että mitä mä vittu tähän vastaan, koska mun perse revitää kappaleeksi muutenkin. Kyllä mä varmaan ottaisin ton kuoleman. Ja sitä ennen tulee GG. Ainakin mä kuolen sen GGn jälkeen. Kiitos kysymyksestä. Tosiaan tällainen video taas tällä kertaa. Ja ihan sairaan kiitos siitä palautteesta, mitä mä oon saanut mun videoihin lähiaikoina. Mä tiedän, että mä en oo upannut niin aktiivisesti. Ja mä puhuin tästä vähän niinku mun snapissa. Mulle ei oo jotenkin onnistunut tää videoiden tekeminen ja mun puhe on tökkinyt lähiaikoina tosi paljon silleen, että jos mä koitan kuvaa videon, niin mä en jotenkin pysty äänittämään, mä en saa mitään aikaiseksi. Mä koitin äänittää nyt storytimea, itse asiassa mä oon 2 kertaa koittanut äänittää sitä, mut siitä ei oo tullut yhtään mitään. Mut mä lupaan, että mun seuraava video tulee olemaan storytime. Ja mä haluaisin upata oikeesti aktiivisemmin, mä en silleen tiedä, että mikä mulla on nyt ollut, että miksi mä oon julkaissut tavallaan niinku suht harvoin. Koska YouTube on kumminkin semmonen juttu, mitä mä rakastan tehdä, niinku yli kaiken. Ja mä en todellakaan halua niinku uppaa liian harvoin. Mut kiitti kaikille, jotka tsekkasivat videon, se oli Nova, ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace.